Joo, huomenta vaan kaikille. Mä ajattelin nyt tehdä toisen osan tästä juhannusblogista, koska ekaksi mä ajattelin, että mä yhdistän nämä, mutta tässä tulee varmaan tosi pitkä muuten. Niin tänään on siis juhannusaattoidaa. Juhannuspäivä on tänään. Ja jos ette nähnyt ekaa osaa, niin mä laitan tonne, niin menkää ehkä katsoa sen, niin sitten ehkä pystyn paremmin kärryllä. Mutta nyt mä oon ollut tässä hereillä jo aika kauan. Mä oon syönyt aamupalaa, mä oon editoinut tuota edellistä videoa ja me ollaan pelattu mun siskon kanssa jotain autopeliä sen iPadilta. Ja nyt mä ajattelin mennä tonne ulos ja kokeilla tämmöstä challenge-juttua, koska mä näin, kun yksi toinen YouTuber teki semmoisen, että se leikki niinku kuurupiiloa sen koiran kanssa, niin mä ajattelin kokeilla Bambin kanssa. Eli tässä on nyt Bambi. Ja nyt mä menen piiloon jonnekin tänne pihalle. Mä aloitan eka aika helpoista piilopaikoista. Ja sitten mun sisko Tinja niin sanoo Bambille, että se pitää etsiä mut. Ja sitten katsotaan kauan siinä kestää, että se löytää mut. Eli mennään nyt etsiä eka piilopaikka. Eli mulla on täällä vähän juustoa, mitä mä annan sitten Bambille, kun se löytää mut. Mä menen nyt eka ihan vaan tähän näiden laitureiden taakse. Niin tässä on jo hirveä pitkä matka. Niin katsotaan, jos se löytää mut tästä. Niin, missä Linda? Missä? Bambi. Väärä suunta. Mä en mene etsiin Lindaa. Okei, seuraava piilopaikka, että mä menen tähän näin, koska en mene etsiä. Et sä voi vielä sanoa, kun en mä edes ehtinyt mennä piiloon. Okei, se löysi, mutta ennen kuin mä ehdin mennä piiloon, niin mä menen nyt tänne kaislojen taakse. Tähän näin. Okei. Missä Linda? Mene etsiä Linda. Men så säkert att du gick dit. Okei, noin on ollut ihan liian helppoja noin edelliset, niin mä ajattelin, että mä kiipeen nyt ton ison kiven päälle ja katsotaan, jos se tajuu, että mä voisin olla siellä, että mä oon aina tässä maan tasolla. Okei. Se ei kyllä ihan varmasti tuu tajua, että mä oon täällä. Toki varmasti. Bambi! Nej, herregud, du får inte hoppa hit igen! Hej, Bambi! Ja! Bambi! Vad är det söt! Okei, mä aion nyt kokeilla mennä tuollaiselle donitsille ja mennä sillä vähän melomaan tätä kaistikkoa pitkin. Saa nyt nähdä, mä vaihdan kyllä bikinit tähän alle, mutta toivottavasti mä en kastu, koska toi vesi ei ole hirveän lämmintä. Nei, sit sä oot pöttänä dää. Linja, nei, sit sä oot pöttänä dää ja yhtäinen linja. Här, och sen på kodisidorna. Och sen så benen är alltid bakåt. Okej. Det här är ju ett jättevingeligt. No niin, me tultiin nyt katsoa, kun täällä on tämmönen ori-asema tai mikäli ja siitos joku asema. Tässä meidän mökin lähellä, niin täällä on aina varsoja ja nyt tuossa on yksi ihana pikku varsa just tässä. Mennään katsoa, jos haluaisi tulla tänne moikkaa meitä. Oi, nyt te tulee tänne, te tuu syyttä! Siis kun meillähän on ollut itellä varsa, joku kammaletikrunyy.
Et nyt se varsa, mikä meillä oli, me ollaan nyt myyty se. Ja se on nyt 7-vuotias, mut kattokaa, se oli kans tämmönen. En av deras egna sådana som bara gör fel, så därför blir det så. Och den går bort nu. Nej. Vad sitter hon söt? Åta, din en råka. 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 Nej. Otetaanko juoksukisa? Osaatko sä juosta? Lähetään, ettei se nyt viljennä liikaa. Täällä on näköjään vaan kaksi kunnatkulia jäljellä. Ei, kun se siellä on pussi siinä. Petä, miksi sä kuuntelet tällaista? Break it up, break it down. Well, I'm the dope boy, the one they talking about. All these guys. Niin alusta millä sä leikkaat, sä siinä. Siis mä vastaan niin paljon, toi jotenkin niin raskasta olla koko ajan ulkona, ja sitten kun täällä on koko ajan niin paljon kaikkea, että pitää siivoa ja tehdä ruokaa ja kaikkea, niin mulla on vähän huono olokin, tai jotenkin kun on kauan täällä mökillä, niin mulla tulee aina tosi huono olo. Ja nyt me lähdetään ajaa kotiin päin, kello on jo aika paljon. Ja sit mä menen pakkaamaan meidän Italian reissua varten. Mä yritän nyt käydä läpi tätä mun vaatekaappia ja katsoa, että mitä kaikkea mä tarviin mukaan ja mitä en. Mä oon nyt laittanut tähän näin erilaisia kasoja, että tässä on nyt housuja ja shortseja, mitä mä halusin niinku ottaa mukaan. Ja nyt mä niinku, kun mä pakkaan, niin mä täällä niin, että mä otan eka kaiken, mitä mä voisin ajatella haluavani. Ja sit mä laitan ne eri kasoihin, siellä on kaikki housut, shortsit, paidat ja niin edelleen, tai ne, mitkä pitää vielä pestä. Ja sit sen jälkeen mä käyn läpi kaikki yksitellen ja suunnittelen vähän niinku outfitteja, jotta mä otan hirveästi turhaa mukaan ja jotta sitten mä en missaa jotain, että sit mulla olisi hieno outfitti, mut sit mä en tainnut ottaa kenkiä siihen tai tämmöstä. Tässä on nytte ennen. Ja tässä on jälkeen. Nyt, niin kuin te varmaan näette jo näistä mun silmäpusseista, niin mä en enää pysty valvoa yhtään sekuntia. Niin mä sanon teille nyt hyvää yötä ja kiitos tosi paljon, että te katsoitte. Toivottavasti te olette tykännyt näistä mun vähän rennommista vlogeista. Jos et ole tykännyt, niin ei mitään hätää, kohta tulee ulkomaalta vlogeja. Mutta nyt hyvää yötä kaikille. Tosi paljon kiitos, kun katsoitte, ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi!